Esko tässä, Andalusian sydämessä. Ylhäällä näkyvä reittisilmukka on tämän lenkin jippo. Alosainasta El Burgon kautta Casarabonelaan oli kivan vaihtelevaa ajettavaa. Kuva avautuu Alosainan liikenneympyrään. Hyvä pitstopin paikka on joko tuossa oikealla, Punaisen Ristin talon seinässä on hana, josta voi täyttää pullo, tai sitten tuossa huoltoasemalla, jossa on pieni kioskivalikoima. Tosi moni lenkki kulkee tästä. Etelässä tie vie Koiniin, pohjoisen tie Casarabonelaan ja Pisarraan, ja tässä mennään nyt länteen, eli kohti El Burgoa. Asfaltti on täällä hiukkasen rouheaa, mutta mun vanhanaikaisilla spekseillä se on ihan kelpo vaanaa jopa kivikovilla 23-millisillä kumeilla. Tie on leveä ja kaksikaistasta, ja siitä jo arvaakin, että profiili on aika loiva piirteistä. El Burgon takamailla on rauhallista. Edes asfaltointiporukat eivät ole häirinneet maaseudun rauhaa tällä vuosikymmeniin. Ja tässä nyt jopa tällainen vanha parta kaipaa syklokrossaria tai gravelpyörää. Aika haastavaa ajaa kapeilla yli 7 baarin nakeilla. Onneksi tätä kynnyspeltoa on vain muutaman kilometrin pätkä ja sitten jatkuukin tosi hyvä uusi päällystö. Tässä matkalla itään kohti Casarabonelaa vastatuuli pakkautui muutamissa kohdissa vuoren solaan niin, että vauhti meinasi kuolla kokonaan. Pyörämittari, joka yleensä näyttää korkeuskaltevuuden suht oikein, väitti yhdessä ylämäessä, että ajan parinkymmenen prosentin alamäkeä. Kova vastatuuli hämäsi ilonpaineen varapitäviä rakalla. Mutta tulihan se alamäkikin sitten ja kivat mutkat lasketella Casarabonelaan, että autoja toki pitää varoa. Oikein nätti kylä, eli Pueblo Blanco. Kannatti käydä kurkkaamassa sen kujat vielä erikseenkin. Ei kun syömään. Buen provecho.